Morjes. Noniin, nyt olisi tarkoitus tehdä video tästä retkipakuprojektista. Ensiksi täytyy lähteä hakemaan lisää tarvikkeita taas. Ja tervetuloa uuden Köntsätupe-videon pariin. Niin kuin edellisessä videossa mä vähän lupailin, niin olisi tarkoitus tehdä vähän videoa tästä retkipakujutusta, mitä nyt on tehty, mitä vielä on tekemättä, ja vähän sitten niin kuin asiaa myös siitä, että minkä takia on päädytty tiettyihin ratkaisuihin, tiettyihin tarvikkeisiin, materiaaleihin. Tällä ei Nuuka-Jussina aika usein hinta ratkaisee, mihin päätyy. Mutta sitten kun ajatuksena on tehdä sellainen laite, mikä toimisi talvikäytössäkin. Ajatus on kuitenkin pitää tätä autoa useampi vuosi, niin jollain lailla haluaa kuitenkin satsata siihen tarvikkeiden laatuun riittävästi, ettei tarvitse tehdä moneen kertaan samoja asioita. Ja tervetuloa syksyiselle Pirkanmaalle. Kelihän näyttää kaikkea muulta kuin tammikuun lopulta. Aika surkeata keliä. Itellä on nyt ollut pari kuukautta tauolla tää projekti, osittain johtuen keleistä, osittain motivaatiosta, osittain siitä, että ei ole mitään aikataulua muuta kuin ensi kesäksi kuntoon. Mutta nyt näillä näkymin on tulossa tarvetta parin kuukauden päähän, niin pyritään saamaan tää sellaiseen kuntoon, että tällä pystyisi heittämään reissua tonne pohjoiseen päin. Eli no, lämmityslaite on jo kunnossa. Yöpymistilat sanotaan helposti laitettavissa. Vajaa tunnin homma saada yöpymistilat kuntoon. Jääkaappi asentamatta. Ja on tässä tätä. Mutta kelit ei oikein tue nyt tätä rakentamista. Mä voisin nyt kertoa tästä vähän tästä autoaihiosta, että mikä auto on kyseessä ja minkä takia mä päädyin just tällaiseen autoon. Vaihtoehtoja tietenkin olisi ollut paljon. Mikä tahansa tämän kokoinen paku olisi ollut varmaan sopiva tämmöiseen käyttöön. Mutta paljon tutkee netin kautta tätä ja vähän omakohtaisia kokemuksiakin eri merkeistä ja eri merkkejä laaduista ja laatuongelmista. Niin. Ja se, että itsellä on ollut kokemusta eri merkkisistä pakuista. Että on ollut Mersu Sprinteriä, Mersu Pitoa, Transittia, useita transitteja. Ei kylläkään näitä uudempia. Näistä uudemmista nyt vois sanoa sen, että itse ihmetyttää semmonen ajatus, että
minkä ihmeen takia jossain joku on keksinyt sellaisen moottorin, missä on nokkaakseli hihnalla, mutta kuitenkin kiertää siellä öljykylvyssä. Niin kysymys kuuluu, miksi? Miksi tällainen on tehty? Miksi ei ole sitä nokkaketjua? Joo, hihna on varmaan hiljaisempi käynti ääneltänsä, mutta en mä tiedä, tommosissa hyötyajoneuvoissa, niin en tiedä. Tuntuu vaan tyhmältä. Siinä varmaan yksi syy, minkä takia Transitti katos vaihtoehdoista. Miksei ainakaan uudemmat Transitit, missä on tää öljykylpy, hihna, niin ne karsitu kyllä pois, että ei kiitos. Sitten Mersut. Joo. Edellisestä Mersusta, mikä mulla oli, niin tuli kiertokanki lohkosta läpi. Tosin se oli sillä moottorilla, mikä on, missä on tehty tämmönen itsemurhamekanismi sinne moottoriin, että se hajottaa itsensä. Tietää. Plus sitten Mersun sais hyvääkin tekniikkaa, tai lähes tulkoon yhtä hyvää tekniikkaa, mitä esimerkiksi vanhoissa sprintereissä vitoskone, mutta Mersun sprinteri esimerkiksi taisi olla kutoskoneella, ja se kutoskonekaan ei ole kuitenkaan yhtä hyvää kuin Mersun vanhat vitoskoneet. Plus, sanooko muut mitä sanoo, niin kyllähän ne Mersut ruostuu. Varsinkin sprinterit. Että on surullisen näköisiä vehkeitä. Ja jonkun verran on lukenut noita Mersu-foorumeitten, sprinterifoorumeitten Facebookissa kirjoituksia, niin liian paljon vikoja hintaansa nähden, plus sitten ne ruosteongelmat. Sitten nämä Fiat, Citroën, mitäs muita vielä, Peugeot pohjaiset, eli periaatteessa nämä Fiat-pohjaiset pakut. Niiden epäluottamus mulla perustuu aika pitkälti Caravainarit-ryhmän kirjoituksiin ja niiden ihmisten kokemuksiin, niin aivan liian paljon niitä Fiat-korisia, vähän ajettuja yksilöitä jää tien päälle. Aivan liian usein on hinausauton kyydissä. En tiedä. Vaikea nähdä niitä, etteikö niillä olisi jotain laatuongelmia. Mutta se, mihin pakettiauto aihioon mä nyt sitten päädyin, niin itellä ei ole kokemusta hirveästi tästä kyseisestä merkistä. Mutta mitä on seurannut näissä olevia vikoja, mitä näistä niin kuin hajoilee, niin yllättävän luotettavia ja ennen kaikkea korit näissä tuntuu olevan todella hyvässä kunnossa. Riippumatta siitä, vaikka näillä olisi enemmänkin ajettu, niin korit pysyy hyvässä kunnossa. Ei ruostu. Mikä tietenkin on sitten taas aika tärkeää, kun tänne ruvetaan rakentelemaan noita sisustuksia, ruvetaan liimailemaan armaflexia, niin niiden eristysten ja niiden laittamisen jälkeen niin aika ikävä hitsailla mitään paikkoja täällä, että
peltien täytyisi olla hyvät. Puuilo. Se on tullut tutuksi viime aikoina. Sieltä on paljon tullut haettua tarviketta. Seuraavaksi tarviikin käydä heittää vähän noita pahveja ja muovijätteitä pois. Niin sit voitais vähän katsoa tätä pakua. Joo. No niin. Päästiin vähän katsomaan tänne sisälle. Tähän tulee tämmönen keittiö. Jutska. Siinä on induktioliesi. Sitten tommonen pieni pesuallas. Tuolla on toi jäntsäpytty tulee suurin piirtein tohon kohtaan ja tuolla sen alla jää sitten toi lämmitin. Diesellämmitin ja tää tosiaan tulee johonkin tohon kohtiin ja siihen sitten saa kuivikkeet toiselle puolelle ja toiselle puolelle vaikka jotain pesutarvikkeita, suihkepulloa, systeemiä. Ja sitten tähän tulee penkki. Tulee saranoidaan tänne näin aukeavaksi. Näillä näkymiin. Mut tämmönen tähän tulee tosiaan. Tuohon tulee penkki. Tässä on niinku tämmönen penkki vuodesysteemi. Eli tänne ylös tulee poikittain sängyt. Ja kolmas sänky tulee tähän osittain ton sängyn alle. Ton parisängyn alle. Ja kuten näkyy, niin diesellämmitin on kytketty jo. Tähän kohtaan tulee jääkaappi. Tänne tulee vesisäiliö. Tulee semmonen USB-ladattava hana tohon. Se on hommattuna. Tänne tulee varmaan ylös tulee jonnekin tänne. Tulee sitten noita yläkaappeja. Sinne saa sitten tavaritsia. Tonne on tarkoitus kans tänne tehdä yläkaapit. Katto on ihan saunapaneelia. Halpaa ja hyvää matskua. Seinälevyt on havuvaneeria Veather-Quad käsiteltyä havuvaneeria. Menis ihan maalaamattakin. Menis tämättä se käytössä. Sitten on nämä metalliosat täällä. Ne on verhoiltu samalla verhoushuovalla. Ne olisi jäänyt sitten ikävästi paistaa. Sitten täälläkin on tää syvennys on sillä verhoushuovalla verhoiltu. Mutta siinä on ne. Yksi sänky on vähän niin kuin valmiina ja sitten tuohon parisänkyyn on Jyskistä hommattu tarjouksesta. Olisiko nää ollut normihinta 460, niin nyt sai sitten 140 noin patjat. Nyt tämmöstä. Kurkataan tonne takaluukkuun. Eli tohon tulee sänky poikittain. Ja sitten tää jää niinku varastotilaksi. Tää sängyn alaosa. Sitä varastotilaa yllättävän paljon vaan tarvii. Tuolla esimerkiksi tuon kolmannen sängyn alla on nyt on tällä hetkellä toi telttasauna. Täällä on sitten Victronin aurinkopaneelisäädi ja Victronin DC-DC-laturi, sulakerasia,
kuten näkyy, niin sieltä ei vielä lähde kuin yksi ainoa johto lähtee tonne dieselhiitterille. Sitten täällä on 2 kW Siniaalto-invertteri. Sekin on vielä, johdot on tehty ja sulakerasiat ja kaikki on tehty, mutta on kytkemättä, kun ei ole vielä tarvetta sille. Täällä on LiFePO-akku, 150 amperituntinen. Tässä on tää Isomettion invertteri, sulake. Sitten on automaattisulakkeet kulutuksille ja sitten on automaattisulake latauksille. Eli tämmönen tää nyt sitten nopeasti selitettynä on. Tossa nyt tuli tommonen kötösteltyä. Tää on tämmönen väliaikainen hieno patentti, mikä jää varmaan lopulliseksi. Eli tässä on ne, tää tulee tuolta dieselhiitteriltä tulee. Ja sitten tähän tulee Y-haara. Tässä on läppäventtiili. Ja sitten se menee tonne asuinosaan takaisin. Eli tällä saadaan sitten talvikäytössä lämmitettyä tätä varastotilaakin. Sitten kesäkäytössä, kevätkäytössä, niin ei tätä tavaratilaa tarvitse lämmittää. Kyllä täällä tarkenee hyvin tuon 5 kW dieselhiitterin kanssa kyllä. Sitten semmonen unohtu sanoa, että tuolla tän boksin alla, eli tää mikä on tää toinen sänky, mennään kurkkaan sinne vähän paremmin. Eli täällä on tommonen säilytystila, tietenkin turhaa tyhjää tilaa muuten. Ja täällä on sitten koiran kuljetusboksi. Koira tykkää olla siellä muutenkin ajon aikana, niin siihen tehdään tähän vielä tehdään kulkuaukko koiralle, niin koira pääsee sinne. Ja sitten se pääsee myöskin tonne ohjaamoon, tosta kulkee. Tohon on tehty koiralle luukku, että se pääsee ton keskipenkin alta kulkemaan. Tässäkin on tämmönen mahdollisuus nyt, että tästäkin pääsee hätätilanteessa kulkemaan tonne ohjaamoon. Ja sitten tätä voi myöskin käyttää laskutilana sitten, lisälaskutilana, kun tänne tulee, tähän näiden penkkeen väliin tulee niinku taitettava pöytä näillä näkymin. Niin saa vähän lisää laskutilaa tuolta puolelle. Voi tulla tarpeeseen. Mutta kuten näkyy, niin sisusta on pahasti kesken. Noin sängyn noin välipuut on kaikki valmiina. Me ei tarvitse muuta kuin käsitellä jollain, ja sitten ne sängyn säleet on taas valmiina. Se ei ole muuta kuin asennusta vaille valmis. Sitten pakket siihen. Se on niinku ready to rock. Mutta tämmönen tää on sisältö. Valaistus on, johdot vaan roikkuu tuolla. Ei ole mitään vielä valaistusta täällä. Ja tosiaan homma jatkuu. No niin. Siinä se nyt sit olisi. Eli kyseessä on Renault Master. Tää on tää 125 heppanen malli. Korkea, puolipitkä. Ja noin 10 vuotta vanha kikkare.
tollanen vehje. Ja tarkoitus olisi pitää se tollain niin sanottuna stealth camperinä. Eli se, että se näyttää mahdollisimman paljon normi raksapakulta. Värikin on sopivasti valkoinen. Eli just niinku raksapakun kuuluu ollakin. Että kattoluukunkin mä koitin saada tonne mahdollisimman keskelle, että sitä ei näkyisi juuri ulospäin kovin helposti. Mutta ainoa mikä on nyt paljastaa, että siellä voi olla jotain varustusta, niin on toi markiisi. Syy minkä takia mä päädyin Renault Masteriin oli se, että hinta oli varmaan 10 000 halvempi mitä vastaavat saman verran ajetut samankokoiset pakettiautot. Ja sitten yksi syy oli se, että jakopää on ketjulla. Ja tosiaan se, että nämä ei mätäne niin herkästi mitä moni muu merkki. Sitten oli valintakriteerinä oli myöskin se, että ei saanut olla AdBlue-vehkeitä vielä. Eli sekin karsi sitten lähinnä vuosimallia. Karsi tietysti. Ja sitten kuitenkin tarvii olla ilmastointi. Oikeastaan ei oikeastaan muita noin valintakriteereitä ollut muuta kuin, että ilmastointi täytyy olla. Tarpeeksi vähän ajettu. Tää oli alle 140 000 ajettu. Ruosteeton. Ei transitti. Volkkarin crafterikin tietenkin olisi voinut olla yksi vaihtoehto, mutta niin ei ehkä kuitenkaan. Ja kyllä jos tuolla Euroopassa kattelee näitä autoja, niin kyllä todella paljon on just Renault Masteria ja Renault Masterin sisarmalleja, Opel Movano, Nissan, onko se NV400 on. No, Nissanilla ja Opelilla on niinku vastaavatko tämä sama auto, mutta vähän eri näköinen sisarmalleja. Mutta lähinnä tosiaan ei tässä hintaluokassa, mitä tämmönen maksoi, niin ei ollut tämän koko luokan muita pakettiautoja saatavilla järkevillä kilometreillä. Ja sitten transitti on myöskin aika kova ruostumaa, niin ei halunnut siihen lähteä. Plus sitten transitin tekniikkaongelmat. Sprinteri näihin kilometreihin ei olisi kynnet riittänyt millään, olisi maksanut monta kymmentä tonnia enemmän. Varmaan 20 000 enemmän. Aihio. Tämän verran ajettuna. Tämmöisen retkipakun rakentaminen alkaa sillä, että puretaan kaikki sisältä. Se on hyvä sinänsä näkee sitten samalla, että onko jotain ruostevauriota tai jotain ja voi niitä sitten fiksailla. Tässä ei ollut mitään ruostevaurioita, ei tarvinnut fiksailla eikä pitänytkään olla. Niin ensimmäisenä sisältä kaikki purettiin. Mä purin tuolta myöskin ton ohjaamon kattoverhoilu. Ihan vaan äänieristyksiä ja lämpöeristyksen takia. Eli ensin purku, sitten putsaus. Sitten mä kotelosuojasin kotelot helmoista. Sitten semmoset palkit, mihin ei saanut mitään muuta kuin eristevillaa. Niin semmoset palkit kotelosuojasi. Sitten äänieristyslevyä laitoin.
sellaista bitumi äänieristyslevyä kaikkiin paljaisiin suoriin pintoihin. Ensin äänieristölevy, sitten Armaflexi ja sitten niihin kohtiin, mihin vielä sopi, joihinkin paikkoihin sopi sitten vielä villaa, polyesterivillaa, eli niin sanottua Evona-villaa. Ei ole tosin Evona-merkkistä. Mutta noista eristehommista mä voisin tehdä vaikka oman videon, jos kiinnostaa, että miten ja mistä ne eristeet saa kolmosahinnalla siitä, kun hakkee rautakaupasta. Eli siinä pystyy aika paljon säästämään niissä eristeiden hankinnassa. Eli mullakin tuli ihan Armaflexia ja polyesterivillaa eristeeksi. Mulla näkyykin. Toi takaovet on alaosat vielä lämpöeristämättä. Äänieristykset niissä on. Ainoastaan alaosasta puuttuu äänieristyskin. Ja sitten noi levyt. Eli seinälevyt, mitä mä oon laittanut, niin 9 millistä havuvaneria. Ja se on tosiaan semmoista Wertherquart käsiteltyä. Eli hylkii vettä ja vähentää riskiä homehtumiseen. Tää on aika kevyttä havuvaneri verrattuna koivuvaneriin. Ja havuvaneri kestää paremmin kosteutta, ei ala homehtua. Tosiaan 9 millin aika paksua, mutta aika köykästä se kumminkin aika helppoa käsitellä. Ja se, että tämmöisen pakettiauton vanerointi, niin ainakin tässä mallissa, niin nuo vanerit oli sen mallisia, että tuli hirveästi niin kuin hukkapalaa. Elikkä nämä oli sen mallisia, että yhdestä tuommoisesta perinteisestä rakennuslevymitasta, mitä rautakaupasta saa, niin siitä ei saanut kuin 1/4 tehtyä aina tämmöisestä paneelista. Eli tämäkin on niinku, tähänkin on mennyt 2 kokonaista. Ja tonne on mennyt 2 kokonaista toiselle puolelle. Mutta siinä on se hyvä puoli, kun tää on 9 millistä, niin tästä pystyy jotain muutakin tekemään kuin pelkästään noita verhouksia, että 9 millistä vanerista pystyy vähän jotain tekemään muutakin. Et sinänsä ne niin sanotut hukkapalat ei kyllä jää hukkaan. Ja sitten noi vanerit on ihan käsitelty. Taisi olla kalustemaalia, mitä maalikaupassa suositeltiin. Se oli kyllä kallista. Siinä olisi säästänyt pitkän pennin, kun olisi laittanut jotain muuta maalia, mutta se sanottiin, että se on hyvä. Pistetään sitä nyt. Tosiaan ainoastaan nämä seinävanerit on vasta maalattu. Kattoon on vedetty vaalea saunavaha. Ja tosiaan noi on sitten, mitä täällä on noita takakulmissa on metalliosia, niin ne on ne, siellä on villa sisällä paneeleita noissa koteloissa ja sitten verhoilu tuolla verhoiluhuovalla. Se taipuu aika hyvin muotoonsa. Sitten näissä on nämä kotelot, niin sinne on kans ujutettu villaa. Ja sen päälle laitoin, olikohan se 6 millistä Armaflexia tähän päälle. Se sai taipumaan aika hyvin tähän päälle ja sitten siihen verhoiluhuopa. Tääkin niinku, no nyt täällä on ollut lämmitys päällä vähän aikaa, mutta ei tää ei niinku hohkaa yhtään kylmää. Ei hiukkaakaan verrattuna sitten paljaaseen peltipintaan. Tänne tosiaan, tänne sängyn puolelle, niin halus lisää tilaa. Tällä sai
Mä en muista mitähän tosta mahtoi tulla. Olikohan se melkein 1,90 m tuli sängyn pituudeksi. Laitaan poikittain, niin sai näillä syvennyksillä aikaiseksi. Sitten noista sähköhommista. Mä nyt kerron vähän mitä tähän on tehty ja minkä takia. Aurinkopaneeli tosiaan 410 wattinen. Se valikoitu ihan fyysisten mittojen puolesta sinne, että se sopii järkevästi sillä, että se ei näy hirveästi ulospäin. Sitten Victronin MPPT lataussäädin sillä aurinkopaneelille. Mulla oli aikaisemmassa Epeverin MPPT-laturi. Se toimi ihan hyvin, ei valittamista. Mutta tämän sain nyt Bluetoothilla ja hintaero ei ollut oikein hirveä enää. Että nämä Victronin tuotteet on mun mielestä hinnat tullut jonkun verran alaspäin, että ne on ihan kilpailukykyisiä nykyään. Ja sitten DC-DC-laturi on 18 ampeerinen. Aika heikkoa oli tällä hetkellä noiden DC-DC-latureiden saatavuus. Ja otin 18 ampeerisen, koska ilmeisesti niissä tehokkaammissa on ollut lämpötilaongelmia. Eli sieltä ei saa kumminkaan sitten pihalle sitä 18 ampeeria. Ja katselin, että toi on niinku fyysiltä mitolta samankokoinen toi 18 ampeerinen kuin ne isommatkin. Niin ainakin jäähdytysteho on parempi suhteessa. Sitten tosiaan inverteri on 2000 wattinen Siniaalto. Otin varmuuden vuoksi Siniaalon, että saa kaikki mahdolliset koneet toimien sillä. Tänne nyt ei näillä näkymin ole mitään muuta tulossa tuon inverterin perään muuta kuin tuo induktioliesi. Ja induktioliesi sen takia, koska tähän ei tule ollenkaan kaasuvehkeitä. Täällä ei ole mitään kaasulla toimivaa. Lämmitys toimii dieselillä ja sähköllä. Induktioliesi akulla. Ei ole mitään tarvetta kaasulla. Akku on tosiaan 150 amperituntinen LiFePO-akku. Siinä on myöskin Bluetooth, niin kuin tuossa DC-laturissakin on Bluetooth. Periaatteessa kännykällä näkee kaiken olennaisen. Tosi erillinen näyttö voisi olla ihan kiva lähinnä ton akuvarauksen seurantaa. Mutta näkee sen siitä. Ei toi 150 amperituntinen pitäisi ihan heti kyykähtää. Tietenkin nyt kun ruokakin valmistetaan sillä akku sähköllä, niin tulee vähän kulutustakin sillä. Jääkaapiksi on tulossa Fretzerin 12 voltin kompurakaappi. Se on aika standardi nykyään. On kilpailukykyinen hinnaltaansa. On kohtuulaadukas. Toimii. Pysyy kylmänä helteelläkin. Se on tärkeintä. Jääkaapissa pysyy kylmänä juomat. Sitten lämmityslaite on tosiaan 5 kilowatin diesellämmitin. Lämmityslaitetta en oikeastaan muuta edes miettinyt. 2 edellisessä autossa oli vastaava ja on pitänyt erittäin toimintavarmana. Kohtuu helppo asentaa. Asennuksessa on omat hommansa, mitkä kannattaa huomioida. Ja jos joku on onnistunut noiden kanssa jotain vaaratilanteita tekemään, niin kyllä se on ollut lähinnä aina epäonnistunut asennus. Sitten mitäs muuta? Eipä tänne oikein. Tekniikkapuoli on käyty läpi.
En tiedä. Mä voisin seuraavaksi tehdä vaikka videon siitä, että miten sä säästät selvää rahaa noille pakur-eristämisessä. Että jos jollain on projekti siinä mallilla, että tarvii eristyksiä ruveta tekemään, niin mulla olisi vinkki siihen. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ensi video ollaan tekemässä jo. Ja peukuta. Kommentoi. Harkitte vaikka tilaiset kanava. Ei sitä haittaa, ainakaan sulle. Se ei maksa mitään. Ja tavoite on vähän upgradeata tätä tuotannon tasoa, niin on tulossa langattomat mikit. Voidaan saada tuota audiopuolta vähän parannettua. Mutta se on varmaan ensi videolle tai sitä seuraavalle saadaan ehkä vähän parempaa audioa. Mutta morjes!